Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonely Urbanus. Tervetuloa tällä kertaa kikkailemaan... Samperi. Hito hyttyset. Siis hyttysiä ja hirvikärpäsiä. Elikkä hirvikärpäset on herännyt henki. Kaikki, jotka tykkää niistä mun lisäksi, niin nyt saa iloita. Ja täällä on niitä tosi paljon. Mutta jatketaan nyt tätä alakulätinää tuohon. Ei viitti 10 kertaa keskeyttää yhden hito hyttysen takia. Niin. Elikkä autiomaatila, johon kuuluu lautarakenteinen päärakennus, hienolla huopakatolla sekä tuossa näkyvä ulkorakennus, jossa on ollut mitä ilmeisemmin pieni navetta ja jotain muuta tilaa. Mut lähdetään katsoa niitä sen kummemmin lätinöitä. Täällä on siis niinku aivan järkyttävästi näitä hirvikärpääsi. Niitä niinku tos, kun mä tulin tänne, niin koko ajan tippui ja niitä menee pitkin partaa ja pitkin selkäkarvoa. Mutta eikä niistä se enempää parane paasata. Siinä on tosiaan heikossa hapessa navetta. Musta mikä haju sieltä tuli. Oikein semmonen nami-nami. Nami-nami tuoksu. Eli tuolla on ollut varmaan niin sanottu narikka, eli puuvarasto. Tässä on ollut joku osa tätä navetta tuotantolaitosta, miten se nyt sanotaan, mutta sieltä on näköjään katto tullut alaha ja jotain auton pyöriä ja airoa tullut mukana. Kottikärryt ja joku kelekan tapainen tuo. Eikä tämäkään yhtään se paremmalta näytä tämä paikka. Navetan osalta täysin romahtanut kattoja. Siellä on lastenrattahia ja polkupyörää. Siellä on oikein tuollainen kippurasarvinen pyörä nostettu yli sille. Saunavihtoa ja potkukelekan kanssa. Tällaista vehkeestä ne voi päätetä täällä jossain vaiheessa. Tenaviakin on ollut. Mistähän mä tuonne hiippailisin, kun tää on... Sen verran, no ei herra jestä. Eipäs hiippaillakaan tonne, kun täältähän löytyi tällainen. Ulkohyyssiä. Ihana elämä. Ihana elämä kortilla siinä. Siinä on pikkuväen vaippoja ja sitten taltioitu muutamaksi vuodeksi lukemista. Vai onko sitten ollut vessapaperikäytös? Ennen vanhaan sitä on kyllä käytetty vessapaperina tuota sanomalehti. Nykyaikanahan se olisi aika lailla herkälle takapuolelle ikävä yllätys, kun pyyhkää siis maaseudun tulevaisuuden sivulla. Mutta joo, kyllä, nyt pitää rauhoittaa. Eli siinä on päärakennus ja erittäin huonossa kunnossa. Nyt on melko varma, että tällä kertaa ei tule mentyä yläkertaan. Eikä kyllä koviakkiaan kellariin kautta. Viime viikolla siellä tuli käytyä, niin eikä sitä joka viikko käy. Mutta siellä on näköjään vandaali käynytkin kylässä tässäkin paikassa. Sitä mä en usko, että vandaalit on saanut se tähän kunto. Kyllä tämä on suurimmaksi osakin luonnon tekosia, mutta... Mennään katsomaan tuonne sisälle, jos sinne pääsee. Tuonnekaan ei ole kiva tippua noiden kaikkien lahonneiden
lahonneiden puitten läpi. Oi oi. Ja sisällä, että heilahti. Se on aika mukavaa, kun tuolla vesi rupeaa meneen katosta läpi, niin toi sahanpuru on aika ikävää tavaraa siinä vaiheessa. Sitä ei saa auki, että siellä olisi ilmeisesti kellari ja yläkerta, mutta voi harmi, kun ei pääse. Ovi silmä. Jaha, erikoinen ratkaisu. Tällaisessa paikassa ovi silmä. On siellä näköjään ovikello mäkeläinenkin. On niin kuin erittäin huonossa hapessa tämä. Taisin se jo sanoakin. Jotain kattilaa ja täältä mennään ilmeisesti kellariin, mutta nyt täytyy sanoa, että jätän kellarin välistä tällä kertaa. Se on niinku selvä ase. En oo menossa. Siellä näkyy olohuonetta, mutta katsotaan nyt pääsisikö. Ei sinne pääse. Olisi tuolle imurille kyllä aika lailla töitä tässä paikassa tällä hetkellä. Onkohan tuossa sellainen kakkelipönttö? Siihen on hoidettu asiat ja tuolta löytyy kansi. Jotenkin tuntuu, että siinä on ollut messevä tuoksu, kun tuota on lähtenyt kantamaan. Joo. Mut se on niinku keittiöön tultiin ja komia vihiriä tuolla kaapistot. Alfa-lavalla lypsykonejuttuja siellä. Astiaa, kaappia. Tyhjetty. Katsotaan mitä täältä löytyy. Käsirasvulia ja koiralle luustotabletti. Siellä on onnen kohokin valmiina, ei muuta kuin onkimaan vaan. Tai vaatiihan se vavan, mutta ei oli tossa sen verran pusikkoa, etteikä se sieltä löydy. Yksi vapa. Mikä tämä on? Mikä tollanen värkki on? Sireharsotarpeita ja telsuun tommonen jatkokelo. Tästäkään mulla ei ole mitään hajua, että mikä tällainen laite voi ikinä olla. Tuo mä nyt tiedän, että se on teippiä. Teippiä väännetty. Tällainen lampu itselläkin on ollut. Se on saanut vaihdettua tuon värin tuosta viheriääseen tai sitten kirkkaaseen. Sieltä löytyy pakastinta, jätetään avaamatta ja mikroaaltouunikin. Sitten siinä on kändi, jääkaappipakasti, yhdistelmä. Mutta täällä on nyt tämmönen yksi homma, että tadaa, yllättäen tänne on pitänyt asentaa tää mittari. Siis nyt, onkohan ne niinku ikinä miettinyt nämä mittariasentajat, että miksi tänne laitetaan tällainen?
mitä ilmeisemmin, mutta niitä on käsketty se tehdä, niin ne tekee se. Kaffeen keitintä. Ollin paimenparista jo suhteellisen hyvässä kunnossa, mutta tuskin sitä enää larattua sieltä sai. Pidetään siinä paikallaan, jos joku haluaa lukea ja näkee tuosta. Ja mikä ihme tämä on? Hyvin erikoinen värkki. Hella ja uunisysteemit. Siinä on leipä poikinensa valmistunut ja kotilierellä. Mitähän rockia täällä on kuunneltu? Katkealmia, niin se ainakin luki. Jaha, Virve Kokkonen. Mitäs muuta täällä? Vähän se kasettia. Kasettia nyt oli muitakin. Amadeusta ja Mozartia. Tämä taitaa olla jotain hengellistä musiikkia. Vahva veikkaus. 5/4 haalarit ja nehän on samaa kokoa kuin meikäläinen. Vehnää jauhoja vielä jäljelle. Mennään tänne kattoon, mutta tänne ei nyt kyllä tämän pitemmälle taida uskaltaa. Katsotaan nyt, uskalletaanko. Lääkekaappia ja tuossa on varmaan Porin Matti. Sieltä löytyy sohovaa ja ylhäällä on nojatuolit ja kylmä laukku, eikä niiskään kauvaa mene, kun ne tulee ala, että heilahtaa. Että äkkiseltään sanois, että tää on ollut niinku kaikki tavarat talles. Eli on lähdetty ja jätetty kaikki jälkeen. Sellainen veikkaus. No. Siinä on surullinen kohtalo talolla. Että mennyttä kauraahan tuo oija. Niin poispäin. Mutta kattokaa. En tiedä. Hirvikärpänen. Voi että, noi hirvikärpäset on kyllä mahtavia. Hirvikärpäset on 5/5. Jos sanois niin. Mutta katsotaan nyt tota taloa vielä vähän aikaa. Se on kyllä aika härskissä kunnossa. Et siinä on joskus tehty uusi toi vuoraus päälle ja laitettu kuntoon, mutta sitten on ikä ja iän mukana tullut tämä kuoleminen sitten ja kukaan ei ole jatkanut tai ei ole kiinnostanut tämä paikka. Ja tuossa on sitten tulos. Että kaikki siinä oli jätetty, mitä ikinä pieni ihminen on elämänsä aikana saanut kerättyä, niin tuolla ne nyt sitten maatuu.
Että niiden eteen on, kovan työn tehnyt ja niin kuin tämän maatilankin eteen varmasti jo aikoinansa tehty kova työ. Että hyvä lykys on pellot jouduttu raivaamaan ja talot rakentamaan siinä sivussa ja on ollut niin kuin kovaa aika. Että varmaan tuokin talo oli niitä sora-ajan jälkeisiä 40-50-luvun tupa. Mutta sen näkyy sitten, että mitenkä omalla kohdalla sitten joskus kun aika jättää, että jääkö mun kaikki romut mätänemään. No sitä romua nyt ei niin paljon ole, että sitä kukaan haluaskaan. Mutta minä jään tänne mietiskelemään ja kävelemään ja tappelemaan näiden hirvikärpäisten kanssa. Kiitoksia kun kattelit videon ja nähdään ensi viikolla uudella videolla. Se on morjens!